Aerosolitehtaalla Sipoossa maaliskuussa 2018 sattui kaasuräjähdys, jota seurasi voimakas tulipalo. Onnettomuudessa loukkaantui yksi työntekijä ja aineelliset vahingot oli mittavat. Alustavien tietojen perusteella oli syytä olettaa, että onnettomuus olisi voinut menehtyä useita työntekijöitä, minkä vuoksi Tukes päätti nimittää onnettomuustutkintaryhmän selvittämään tapauksen taustoja. Onnettomuuspäivänä toiminta tehtaalla oli tavanomaista. Aerosoleja täytettiin kahdessa täyttöhuoneessa, eivätkä työntekijät havainneet mitään normaalista poikkeavaa onnettomuuspäivän aamuna. Hetkeä ennen onnettomuutta ensimmäisen täyttöhuoneen työntekijät olivat poistuneet rakennuksesta. Toisessa täyttöhuoneessa työskenteli edelleen kaksi työntekijää pakkaamassa tuotteita. Työntekijän palatessa ulkoa tuotantotiloihin syttyi räjähdysmäisesti alkanut palo, kun työntekijä avasi nosto-oven. Oven avannut henkilö loukkaantui paineen vaikutuksesta. Paine vaurioitti myös rakennuksen ulkoseinän toimineita kevytbetoniharkkoja ja heitti ikkunat ja ovet laitoksen pihamaalle. Samassa vaurioituivat myös laitoksen sisällä olleet nestekaasuputkistot sekä liuotinputkistot. Tämän vuoksi palo kehittyi hyvin nopeasti. Toisessa täyttöhuoneessa olleet työntekijät pystyivät poistumaan rakennuksesta vaurioituneen nosto-oven alta. Loukkaantunut työntekijä evakuoitiin kokoontumispaikalle. Pelastuslaitos saapui paikalle noin 10 minuutissa ja onnistui sammuttamaan tulipalon sammutusvaahdon avulla. Työntekijät toimivat esimerkillisesti hälyttäen apua nopeasti ja evakuoimalla loukkaantuneen etäälle palosta. Tuotantopäällikkö esti palon leviämisen sulkemalla paineen avaamat tuotevarastoon johtavat palo-ovet. Syttyneen kaasun tai höyryn vuotopaikkaa ei pystytty varmuudella osoittamaan onnettomuustutkinnassa. Todennäköisenä tapahtumien kulkuna pidetään syttyvän seoksen muodostumista rakennuksen yläosaan kattopalkkien väliin, jossa ei ollut ilmanpoistoventtiileitä eikä ilma kiertänyt kunnolla. Vallinnut pakkassää ja esilämmittämätön korvausilma oli saattanut mahdollistaa ilman kerrostumisen, mikä hidasti kaasujen sekoittumista. Syttymislähteenä saattoi toimia nosto-oven pysäytysmekanismi, staattisen sähkön purkautuminen tai sähkölaite. Onnettomuustutkintaryhmä suosittelee varmistamaan ilmanvaihdon riittävyyden ja ilman riittävän sekoittumisen sellaisessa toiminnassa, jossa esiintyy räjähdyskelpoisia kaasuseoksia. Lisäksi tulisi arvioida, onko paineenkevennys hoidettu siten, ettei onnettomuuden sattuessa aiheudu sortumisvaaraa tai rakenteisiin kannakoitujen kemikaali- tai sammutusvesiputkistojen vahingoittumista. Kaasun haistelijoita tulisi asentaa myös riittävästi tuotantotiloihin, joissa syttyviä seoksia esiintyy. Niiden hälytykset on pystyttävä havaitsemaan kaikista niistä paikoista, joissa työntekijät ovat vaarassa, lisäksi rakennuksen ulkoa. Kaasuhälytyksiin suositellaan myös mahdollisuuksien mukaan liittämään toimilaitteita tai putkistojen sulkuventtiileitä.